Alright. No nyt päästään jatkaa. Katsomaan mitä muuta tällä paikalla on meille tarjota. Oh, oh come on! Se pitää täältä vielä kauempaa kiertää. Oh. Pitkään ja hartaasti se on kyllä tiisannut mua tuolla. Found you! Ah, mä olin tipalla liikkeellä, okei. Okay. Spellfire! Ja uutta näköjä. Heitäksä? Et näköjä. Okei, okay, oppa. Mihin menit? So you ugly mug! Siellä sä fire! God damn it, mikä huono ajoitus taas. Okei, Airit. Kutsuppa tommonen tänne avuksi. Todellakin tarvitaan kaikki apu näitä vastaan, mitä saa ja sen verran kovia tuntuvat oleudu. Ja sitten... Stormia. Hyvä. Hyvä tunderi ja... Riittääkö? Kyllä riittää, oh yeah. Done and done. Sitkeitä aavehemmoja. Aavehemmoja. Who you gonna call? I don't fucking know. Have no fucking idea. Täällä on varmasti vissi. Laatikoita? Ei. Saanko hakea? Onko tämäkin koko ajan ollut vaan aave tai jotain? God damn, jos on ollut niin vitsin nerokasta. Sai pelaaja tänne tulle. Mega potionet. Oi, se oli paljon parempaa kyllä. Very good. Ei kettä. Piti tarkistaa. Saanko tämä nyt auki? Hyvä. Okei. Onko tähän tullut sähkö takaisin? Ei näköjään. Come on! Come on everybody! Let's twist again. Sitten pitää muistaa, että toisella puolella on jossakin vielä yksi materia tai joku muu tavara siellä oli ottamassa. Onpa pistetty keskelle kaikkea tuo laatikko. Ei! Juurikin näin. Pelaattaa sillä, leikitää sillä tuota niin, pelaajan mielellä. Koska veikkaan, että tuli hyvin tarkoituksella nyt kyllä laitettu. Anything here? Fire potion. Missä se oli? Se oli tuolla huoneessa se tavara. What the hell? Minimapissakin näkyy, että joku liikkuu tuolla äskettä. Sinne pitää kiertää jostakin. Jostakin. Ehkä täältä. The door is locked from the inside. Aha. I'm sure I saw a door on the other side of this place. Aha, okay. I think our only choice might be to find another route. Yes, it is. Menemme tämän kautta siis. Alakautta. Hieno fiilis. Hieno fiilis. Jagetto. Battles of Echo Mist. Aha. Kure Silence veikkaisi. Oliko tossa mitään muuta? Ei.
Hieno ympäristö. Tuleeko taas, että pudotaanko johonkin? Ei kai. Please, no more. Nyt kuulostaa kaupalta. No mikä lienne? Jossain on lähellä. Ehkä kauppapaikka. Saanko näistä mitään auki? Okei. Okay. Laatikoita jossakin. Oh! Oi! My boxes. Do not touch it! Come on. Oi! Ja. Oh. Mitä mä etsin? Dive kick! Ja ei mitään, mitä Dive kick! Oi, että joko se olisi muuten täynnä. Tifa, please. Se on täynnä, okei. Okay. No hyvä. Sitten me voidaan ruveta vaihtamaan overpoweriin. Joo. 33 ja huomattavasti vähemmän materiapaikkoja, mutta ei se haittaa. 33 SP:tä. Ehkä jos me saatais jotain boostia, niin mikä ettei. Just maybe. Tuliko uusia? Kyllä. Attack poweria me saatais aika hurjasti. Ja speedia ihan minimaalisesti myöskin. Oh my goodness, ja lisää attack poweria. Holy fuck. Bloodsucker. Ja uusi materiaslotti. Taikka, että... Mä haluan kyllä tietää, mikä ihme on Bloodsucker. Oi, sucker! Recover HP when enemies are defeated in battle. Oh, okei. Okay. En tiedä, se maksaa 12 ja nyt ei ole hirveästi noita pointseja. Attack poweria ja sitten oli uusi materiaslotti. Okei. Okay. Rare assault, buff duration, aerial attack, damage, boost. Se ei maksa paljon, niin se ehkä pystytään ottaan tämän ja hetkinen, mitä muuta ottelin. Speed, attack poweria vielä lisää tällä jossakin. Oh my goodness. Joo. Extra heavy hitter. 90 attack on nyt. Millekin leki. Speed. Se on Tifalla isossa roolissa se speedmi-laitetta. Sitten vaikka täältä se... mikäs se olikaan? Ei se ollut täällä, missä se oli? Matsik, ei... Bloodsucker, niin mä maksoin 12. Okei, okay. No. Ehkä ei enempää vielä laitetakaan. Cloud, onko sulla uusia mahdollista laittaa? On sulla vähän sen 10. Se ei ehkä riitä, mutta katsotaan. Maksaa 8 tuolla. 10 täällä. Aerial attack, punisher mode, strong attack, damage. Okei. Okay. Ja nämä maksoi 12. Kyllä mä Cloudilla säästän. Sulla on sitten fleet. Familiar melkein valmis. Käydään jo kattoo, nytkö täällä olla. Miten upgradeallis tätä kyseistä asetta, koska haluan ottaa kyllä käyttöön Magic Poweria ja MP:tä. New Materia slotteja 2 heti. Oh my goodness. Myöskin Bloodsucker. Sapa. Magic Boost with full MP. No siis sinällään tuo maksaa, ei voi mitään, mutta vaikutti sen verran hyvältä, että laitetaan heti käyttöön. Materiaslotteja uusi. Connected. Oi, kyllä se ehdottomasti maksoi mitä maksoi, koska sä jää sitten boostattua sillä lailla vähän enemmän.
Joo, laitetaan tänne lisää pointsia. Magic poweria saa ja kertaa. Op, ota vaan. Where did it go? Mikä tää viimeinen oli? Max MP 13. Ei se paljon oo, mutta se voi se yksi spelli ratkaista. Joten sinne meni. Sitten kun on aika vaihtaa, niin niillä mennä. 4 materiapaikkaa. Joo. Ei, so good. Parretillakin on aika paljon, mutta sitä ei vähän aikaan päästä näkemään sitä tyyppiä. Ai niin, boksit. Boksi. Koska boksit. Boksugetto. Joo, jossakin kuuluu tota, niin semmonen ihme lallattelumusiikki, että ollaanko lähellä kauppapaikkaa tai vastaavaa. Ollaanhan me! Siellähän tuo jo näkyykin ottamassa. Ensin nä. Ensin tämä auki. Koska täälläkin on varmaan ehkä battle. Eikö? Täällä on joku get. Avas. Täällä oli ainakin noin laatikot. Antidootti. Joo. I guess. Oliko tää lukossa? Ei. Oi, cloud please. Ah! Nice! Mugon metal! Ai kyllä kannatti. Koska mökö lantti. Sehän rinnas. Käännön. Kyllä kannatti, koska mökö lantti. Ja lisää, gets. Oi, siellä kuuluu battle, tämä tonni massia. Mahtava. Tätähän tuosta, jos sulla tonni puuttuu jostakin, niin saat ostettua ja valmistaudut tulevaan aivan selvästi. Siis it's so obvious. Siellä on meidän päätarketti, mihin pitää mennä tämä huone. Ja se on aika iso. Let the battles begin, onhan tätä ihan selvä. Mega potioneita, oh hellje. Tarvitsen. Phoenix Downit. Ethereet, okei. Hell yeah. Tuon mä käytännössä kyllä haluaisin Aeritille ostaa. Mistä mä yhtäkkiä tuon verran pieräsen massia lissä? Uff. En välttämättä mistään. Big Bomber oli kyllä niin turha, mutta no, no kyllä se vähän ehkä parempi on käyttö. Grenade 21 kappaletta, 200 fysiikan damage. Fucking. 840 lisää, se ei riitä. Hasten Whoever Drinks It, aivan juotava haste. Eihän mulla ole mitään ylimääräistä. Ois. Fuck. Todennäköisesti täytyy mennä ilma. Mutta niin noita revival-juttuja se antoi myöskin mulle. Pistä hettämpää mietitään, olisiko nyt aika käyttää.
Laitetaan toinen noista käyttöön, just in case Aeritille. Ja se haittaa. Koska healeri, se me tarvitaan. Siis se on ihan selvästi joka hetki semmonen, että se me tarvitaan. Plus ennen kuin lähdetään, niin myöskin tallentaa. Ilman hiilaajaa tulee kyllä tukalat paikat ja se on muutaman kerran tullut huomattu. Holy fuck, se on tullut kyllä ja huomattu. Let's go. Ja mikä meillä oli täällä tilaan? Joku me saatiin valmiiksi näköjään. Ei ole vielä ihan saatu. Stacker 40 enemy types. Niin joo. Parrymateria, niin tuo. Further field data required before pursuing. God damn it. Mutta niin, mä haluan laittaa battle settingistä Cloudin ja mennä sen kanssa. Cloud leaderiksi. Here we go. It's time to rock and roll. Vähän semmonen fiilis, että nyt on kyllä niin bossi time hyvin lähellä. Saanko mä tuon avata ensin? Joo, hyvä. Nice. Okei, eli mitäs tämä tekee? Tuleeko se ruudun läpi? Ei, kun mitä? Oi! Let's see, it was a trap. They played us like a damn fiddle. Damn fiddle! Oi! Chill out! Mun kirjalla yrittää mua lyödä. Well, holy damn! Going to get you. Huh? Sieltä tulee boss. Come on, let's go. Let's the fucking dance. Minkälaiseksi se tulee? Mikä? Mikä? What the hell are you? Oh my goodness. I'm afraid no ghost. I don't have time for your shit. Holy shit, mitä hieno näköinen. Holy shit, mitä hieno näköinen. Telekineesis, okei. Okay. Ai, come on. Ghoul. It's a ghoul. Cool. Sekin kurja. Oh yeah. Ei todellakaan tee nyt paljon sinne. Okei. Okay. Aha, ja silence. Ei pysty. Okei. Okay. Lähti pois. My goodness, you look so cool. Oh my god, hyvä, että blokkaa. On fucker. Siellä sä meet. Ehkä nyt Aurora. Joo. Ja sitten me tarvitaan familiar. Okei. Come on, Cloud. Blokka. Herra jee, blokka. Jaha. Pyörimyrskyky. Vaihto huonejärjestystä nopeampaa mitä minä ikinä. Holy fuck, tämmös pyö. Okei. Ei pysty.
Ai ai! Otin meni! Mestme! Aha, vähän spelliä. Jupin! Thunderstruck! Barrieria kaikille muillekin käyttö. Oh, oh, oh! What you gonna do? Okei! Okei! Holy shit! Oh, oh, oh my goodness! Chill out! Don't crush the beams! Don't crush the beams! Häh? Interesting. No way, Cloud! Cloud! Move! Move! Please, move! Move! mä haluan laittaa barrierin tonne tifaalle. Ja sä laita spelliä. Fire! Hot stuff coming through. Ei mitään muuta kuin uutta. Okei. Okay. Jaha. Huoneen järkkää vaihdeta. Motherfucker. Oi cunt. Come on. Ei pysty. Jee jee jee. Arkis. Okei. Okay. Telekineesis, aha. Ethän sä läpi lyö. Et lyö läpi sitä minäkin. Oh, touch! I don't know what you're gonna do. Niin lähellä, että saatais sulle... Staggeri! Otapa uusi familiar, en tiiä onko enempää. Nope. No. Mitä? Missä minä olen jumissa? Huonekaluissa minä olen jumissa. Joo. Okay. Ja uutta tulee runtua. Runtua niin perkeleistä. Nyt mulla on science, okei, itemi. Nyt mä käytän tämmösen. Ja sä heitäpä aerora, eiköhän tuo rupea tekemään. Breath of fresh air, fucker. Joo. Pää ihtelle. Okei, mitä sä tekee? Mitä sä tekee? Vaikka nää huonejärjestystä. Ei kun tulee muuten hyvää määrä. Halalla lähtee. Haluan televisio. Olkaa hyvä! Nehän nyt vaihtuu huonejärkki. Nurkassa on hyvä olla sillä. Pois eestä kirjaimellisesti. Come on! Ja nytte Thunder. Yes! Stackeri saatiin sulle. Silloin leipomehti heilumaan. Et sä lähe pois kesken stackerin. Oh my god. Really? That was so evil. Huh? Phase 2. Jep. Voi elämä, niin tietenkin. Ei mitään muuta kuin mä vaikka, että nytte... Barrier sinne. Ja. Ai kamala, mihin mä kävelin. Ei missään nimessä pyyhettä vielä heitetä. Oh my goodness. Ota siitä. Breath of fresh air! Refresh! Onko sulla edelleen se enkelikaveri täällä? Ei, enkelikaveri? Mikä se on? Fleeting familiar, tuttakas. Oh! Incorporal! What are you doing? Siellä.
Barrier mä veikkaan, että on ihan hyvä olla. Oi se! Siellä. En mä usko, että tuo kyllä tekee siihen mitään. Oh fuck! Touch! Touch! For the love of God! Jaha! Käsipäivä! Mikä? Mikä se tämä tämmönen temppu? Pystyy jättämään kätensä yhtäkkiä irralle johonkin. What are you, floor master or something? Ai, nyt on kyllä pakko käytettävä jo. Ehkä se antaa tarpeeksi, en tiedä. Let's fucking go. Jaha, huolee! Vaihtaa järjestystä! Taikka vaan! Damn this guy! Damn this guy! Barrierit vaan pystyy uudestaan. Ei oo vielä. All cloud! Ei tänne tultu häviämään. I hope! Fight to the bitter end! Oh, come on! Oli niin hyvä suunnitelma. Okei, nyt taika laittaa tuo täältä. Come on, motherfucker! Take this! Huh, se oli hyvää, hyvää väliin kieltämättä nyt toi. Pystyi aikaa vähän pelaamaan. Holy shit, regeeniä. Testataanpa tälläkin välillä. Oi, jätäpä! Ai, rauha. Käsipäivä. What the hell? Selvä homma. Seriously? Semmonen. Damn. Nää on joku näkeri. Tai sitten et. Oh my god, putosko joku? Kyllä. God damn it. Ei vielä käytetä. Mega potion. Se me kyllä käytetä. Okei. Pistää kyllä tappelemaan tämän kanssa. Herran jee, miten kova kaveri. Holy fuck. Tule familia rattamaan. Fight through it. We'll see who's left standing. Motherfucker. Nyt polttaa liekit rovio, ne liikkuukin kaiken hyvän lisäksi. Oh my god! What the fuck? Holy fuck, vauhtia ATP! Please ATP! Please! Not like this! Sieltä limittiä. Anna mennä. Ei ihan mitenkään päin osu edes. Okei. Healing windi vaikka meille kahdelle, että pysytään edes me hengissä. Do it already! Ja sitten pitäisi väistää johonkin. God damn it, kun täällä on vitusti miinakenttä. Mutta pitäisi saada kyllä damageakin, että pystytään herättämään Cloudi. Holy fuck! Vittu, että se liikkuu läheltä nyt. Out, me tarvitaan sinun nopeaa ATP:tä nyt. Hyvä. Still in the game. Sieltä Fyre. Heitä. Fuck off, twat!
Hey! I should probably run up first. Come on. Can you take over for me? Pressure. Hyvä. Hyvä. Keep the pressure going. Come on. Et sä silloin taas lähde johonkin muualle hiippailemaan, motherfucker. Voi ettäkö olis. What the fuck? Come on, tipa herää. Holy shit, pakko käyttää tässä välissä just in case. Ai kamala, mihin mä kävelin taas. Nähään edes. No need to panic. Everything is okay, boys. Äkkiä familiar auttamaan tulee. Come here. Ja Thunder. Ja ei ole enempää, pakko ottaa Etheri tässä välissä. Fuck my life. Fuck my life. It's your turn. Cloud, get up. Never give up. Careful guys, me ollaan niin lähellä loppua. Okei, hyvä, sieltä tuli hiilos. Onko mulla? Mulla ei oo. Mutta sulla on, heitä spelli. Stunnaa se, yes! Nyt et lähde enää mihinkään. Come on, Entis Cloud! Yes! Holy fuck, mikä boss! Nyt oli taas kyllä niin tekemisen meininki. Huh! That was fun. All this time, you were waiting for someone to come and play with you. April ei leikitä liikaa, kato. Välillä pitää mennä kotonakin käymään. Huh! Come on, let's get back to the same. Pulssi on todellinen. Huh, mikä kaveri. Hot fucking damn, minkälainen boss. Kyllä nyt mä haluan ihan aikana käydä istahtaan täällä. Wow. Just wow. Let the battles begin. Olipahan hieno. Tosi hieno boss fight. Ja mielenkiintoinen lopputeema vielä sinne niin kuin juonenkään. Että koko ajan halusi vaan jonkun kanssa niin kuin vähän leikkiä. Minusta tuli vähän liian kovaa leikkiä nyt. Holy fuck, mikä tyyppi. 3900. Olisi voinut antaa vaikka mulle tonnin massia siitä tai jotain, mutta ei. Nyt niin kuin tältä huoneesta lähdetään johonkin, niin tarkistetta, ettei mitään varmasti jää. Kyllä muuten tuntuu. Tuntuu, että löysi taas sen pulssinsa tuossa loppuvaiheessa, kun meinas, että enkä mukaan kerkiä, taasko se jonkun tuolin tai pöydän nakkaa jonkun kimppuun ja menee helat nollille, mutta ei onneksi. Ei välttämättä niin lähellä ollut, mutta siltä se koko ajan tuntui. Koko ajan tuntui siltä, että vee miekäläistä 100-0 lakasee lattiin. So cool. Nopea ja vauhikas. Those who lose their way out there in the dark of night will never, ever find their way back home again. What do you guys think would have happened if they'd caught us? I wonder. Hmm. Maybe they're the ones who were caught. Can we just drop the hole? What if they're trapped here and can't leave? I do not know. Mutta mikäli tuo on tarina, niin se on synkkä tarina sitten näette
aaveitten suhteen. Se on todellakin ja synkkä tarina siinä vaiheessa. Voiko niitä mitenkään auttaa tai pelastaa? Who knows? Kaikki alueet pitäisi olla kyllä käyty. Kyllä, ja kaksi tavaraa aarrettamaan täällä näin koko matkaa aikana. Ja kaikki ne mitä löysin, niin on ottanut. Let's try this again. Kyllä. Hyvin pyörsi. Just like we hoped. What a relief. Indeed. We should be able to get through now. Let's find out. Mikäli aave, että ei ottaa sitä mieltä. Lälälä. Enpä päästäkään. Toi oli kyllä hieno bossi nyt on. Muistelee tätä kohtaamista. Tää oli hieno bossi. Huh? Melkein jo muistutti Spiran Final Fantasy 10 semmoista sielua, joka lähti etenemään. Ever so slightly. Tuski. Siellä on edelleen tuo ketty. Sinne mennään vissiin täältä kiertämään. Okei. Okay. Laatikoita ei. Firefly, ainakin meleekki. Siis sehän nyt yhdistyy hyvin paljon siihen FFXn siihen teemaan kyllä. Cloud. Cloud nimetyy. Assas hyvä. Assas. En tiedä, tuo välttämättä on semmonen. Tuo on ehkä semmonen point of no return, you know? Here I go. Right. Aijaa. What the fuck do you want? Niin justiis. Ai nyt tuntiko parin päälle heti kun pääset ylös. 1997 Cloudilla. Nice! Hyvää vuosilukua, pakko mentä. Pakko mentä! Hyvää vuosilukua! Come on, dude. Ah. Get down from there. Okay, familiar. Never give up. Oh, come on. You're hurting me. Okay, nyt näyttää, että ne on tulossa ehkä kimppu. Ei, en tiedä, ei tullutkaan. Fine. Se on siinä. Assess oli käytössä, mutta en mä koskaan käyttänyt sitä. GG! Well played! Ei välttämättä kyllä tarvinnutkaan tosiaan aivassa. Meni jo. Three bottles of Echo Mist. Joo, ja sitten tästä niin tulee vissiin se point of no return. Kait, koska tämähän vie meidät eteenpäin. Alueelle, missä ei olla vielä päästy käymään. Tuleeko meille joku vielä aave juttelemaan täällä tai jotta ehkä se itkeskelevä yksilö. Itkeskelevä yksilö. Good. Hyvästellen. Hei hei. Let's head outside. Kyllä oli le. Hei hei. Wait. Joo, niin justiis. Oh, hello. A girl? A girl. What? Huh? And the kids that the Black Wind carries away have to live in the train graveyard forever and ever. What the fuck? So you have to stay far, far away from there. All right then, I will. Okay. This can't be. Oh, you know Betty? Yesterday she went with her daddy to. Oh. When is Daddy
coming back. Oh man, niin justiis. Actually, he might not make it home tonight. Man. Marlenella on kyllä hurja taustatarina. Ei, se ei ole Marlene, mutta se muistutti tästä ihan selvästi. Joo, siinä on kyllä hurja taustatarina hänelle ja Bartille. Mut tuli hätä. Nothing you need to worry about. Let's get going. Okei. Nothing I need to worry about, eh? Selvä homma. Ensinnä katsotaanko jossain vielä jotain pienen pientä. Smolgets, no. Siellä se edelleen soi. Joo, ei täällä muuta enää näköjään oo. So it would seem. Ainakin penkki laitettiin. Joo. Otetaan myöskin tallennetta. Oh. Much more better. Come on. Nyt. Nyt saa tallentaa. Josh, let's go. Ai että on ollut hyvä paikka kyllä. Pakko myöntää. On tykännyt hyvin paljon tästä Train Graveyardista. Aivan huippuhieno kyllä ollut. Hauskaa ja mielenkiintoinen iso haaste kyllä toi. Cool. It was so cool. Ha? Tuleeko se hyvästelle? Ei, se meni johonkin muualle. Strange. No teillä on kiire. Oh, boxes. Mut boxes. Jos se olisi vaikka Mövelantti. Oli. Oli. Nice. Ägetto. Ken ties vaikka olis. Aha, vedä vivu. Vivu vedä. Turntable has been activated. It's moving. Oh. Maybe now we can get to the other side. Aivan niin, aivan niin. Now that's just mean. What the fuck? He's the spring out of the crown, right? Fuckers. Get ready. See ya. Siihen niin. Lätkäsi se hengen. Huh? More of you! Minä otin käytännössä teidän ison big bad bossia tuossa. Edelleen te hengitätte liskaa. Take this! No niin, ja hutii tietysti. Oh my god! Deal with that. I got, get him! You're up! Here goes! Okei, ei oo vielä valmista. Nyt, familiar. Tänne vielä näköjään. Help us! Go on! Häh? Ai ja sieltäkin tulee porukkaa. Great, more of them. No ei mitään, pistetään pannaan tästä tuolle. Mä hauskaa tästä puuhataan. What the hell, indeed. No ihan varma, että mä saan tehdä tunnettu. Tää en näköjä. Au! Paku! Flats! No niin, justiis. Nyt warrior näköjä. Get up! What the? Just sillä! Fucking hell! Pistä nyt kylmäksi ihan justiis. Cloud, missä olet? Kenelläkään ei ole vielä täynnä. Holy shit! Nyt loppuu se! Ei jumalation, nämä pistää nyt kylmäksi. What the hell? Not fair! Not fair! Mistä te kaikki tulitte? Not fucking fair. Sillä lailla. Plus heität spellin, niin haha, et heittänytkään. Koska miksi ei? Fucking game. That's not fair.
No ei mitään, kokeillaan uudestaan nyt miettiä, että millä tavalla. Ehkä triple slash nyt käyttöön, niin saa sitä spämmiä. Onko se mulla käytössä? Se on täällä. On, se on ympyrä, se okei. Okay. Goddammit. It's moving. Maybe now we can get to the other side. Maybe. Tää jätä oottamaan tänne kuitenkin. Let's go. No holding back. It's over. Peivät ihan äkkiä pois pelistä. Heikoimmat ainakin. Punch through. Right. We gotta hurry. Niin aivan, mulla ei ole... Sulle vaikka sieltä ei kannan oikeesta ottaa vähän enemmän penaltia vastaan. Oh, niin just. Motherfucker. Okei, okay, ja sitten itselle sama. Ja... Ei, ku tänne. Eiköhän nytte vähän kestää ottaa penaltia näitä vastaan enää. Possess! What the fuck? That's a first! Okay. Do it! For the love of God. Hyvä. Nyt Cloud pyöri! Nyt ei näytä yhtään hauskaa, kun ne koko ajan ossu. No! Fucker! God damn motherfucker. Mitä helvettiä? Tifa, sullahan on... Sä et oo... Ei. What the fuck game? Ei ole reilu tämmönen. God fucking dammit. Kuole! Summoni avuksi, hyvä. Kenellä? Sulla. Tervetuloa Kaktuar. Needle bro. Lotta! Häntä menevää! Needle! Fast boy! So fast. Hieno. Joo niin, justiis. Joo. Niin justiinsa tommonen niskassa. Ja sehän ei pysähdy. Ennen kuin se saa maistaa verta. Suurin piirtein. Onko sulla... Star Shower vaikka tuolle. Ainakin saa sen pois sieltä. Come on, ei nyt! Hyvä. Holy shit! Hiila! Sieltä lähtee 10,000 fucking needles! Hyvä! Hyvä needles! Infinity and beyond! God damn it! Varmaan sulla on stackerin aikana tuommoinen. Holy fuck! Ei ku ajarit. Joo, pelataanpa varman päälle, että tuota... Hop, missä oot? Show yourself.
Niin justiinsa. Ei haittaa Healing Wind käyttö, ei haittaa yhtään. Sitä ei mihinkään muualle tämä taistelu jälkeen nimittäin tarvita. Se on joko tasataistelu tai ei ollenkaan. Huh. Vitsi vietä. Saanko mä rauhassa avata tuo sillä ennen kuin te kaikki murhaatte minun naamani taas? God fucking damn it. Ja nyt mä en saanut sitä mököä edes. Nyt feels bad man. Feels so bad man. Äkkiä uudestaan pyörähtään täällä. Thank you kindly. Huh, heijakka. Kokeillaanpa uudestaan. Tuleeko uusi kierros? Hei, tanssitaan vielä 7 kertaa sama. Sama ärsyttävä taistelu. Please no.